Puhutaan vähän laajemmin niin kuin suomalaisesta rap-musiikista. Esimerkiksi Kube. Mm. Mitäs Kubesta muuten tykkäät? Mun mielestä Kube on niin kuin mun kanssa ollut tärkeä uraurta ja Suomi räppissä nimenomaan sille, että luodaan kaistaa valtavirtaa myös erityyppiselle musiikille ja sille, että Kube, Kube, on tosi, tota tosi ja tosi kompromisoimaton Suomi räppin tekijä ja mulla on paljon kunnioitusta häntä kohtaan. Joo. Tota, nyt sori, jos joku ei tunnista kaikki nimi, mitä tässä pudotellaan, mutta Kube on nyt esimerkiksi TikTokissa on paljon kanssa puhunut siitä, että eihän taisi ole mitään räppiä. Eli oikeastaan vähän samoin juttu, mitä säkin puhut. Niin. Öö mihin sä lasket sen räpin? Onko, onko tota, onko JVG-räppiä? No hei, rap, ja heillä on biisei, mitkä on myös tossa niinku rap soundi, mutta onhan poppi se niinku suuri, suurimmaksi osaksi on. Ja just niinku aika lailla sitä, sitä suomi, suomi läpi vedetty juttuahan ne isoimmat hitit siellä JVG loi en voi kiistää etteikö JVG olisi myös biisejä mistä mä nautin, mutta kyllähän se poppi puolelle menee ja niinhän se olikin tossa 2019 niiden rataa albumi olikin sitten Emma Gallis, jo Gali sitten laittoi sen alussa sinne pop kategoriaan ja ne ajaa sitä asiaa, että jotain räpättyi biis ei voi myös niin kuin pop, pop laittaa. Mikael Gabriel, mitä hänestä tykkäät? Tähän on tehnyt aika poppia musaa, nyt häneltä tuli taas hyvin räppiä. <laughs> Okei, selvä. Mutta tota niin, selkeästi niin kun mä olen ollut vähän tulkitsevina niin, niin, että aika moni on ehkä jossain vaiheessa halunnut mennä sinne Popin puolelle ja sitten taas onkin tullut fiilis tehdä ehkä jotain muuta. Pyhimys. Öö, onhan näitä artisteja paljon. Mut sun Kuinka monessa niistä sä näet sen että ne on palannut tekemään sitä jotain muuta sen jälkeen, kun mä toin sen taas kaupallisesti menestyneeksi jutuksi. Niin nythän sinne on kiva palaa ja tehdä sitä juttua silleen.